Miten sosiaalisessa mediassa saadaan tavoitettua nuoret? No joo, se onkin hyvä kysymys. Varmaankin oikea kanava valikoima kannattaa olla käytössä, eli pitäisi olla joku käsitys siitä, että missä nuoret ylipäänsä pyörii. Että ei ehkä lähetä sit olettamukset, missä itse pyöritään vanhempana tai muuta. Itse asiassa huomaa ihan isojen brändejäkin kohdalla nykypäivänä, että pidetään niin kuin Facebookia jotenkin ylivoimaisena alustana ja olet jotenkin sellaisena plattana, josta nuoret edelleen löytyy, mutta sitten kun ruvetaan katselemaan todellisuutta, niin sitten huomataan, että ollaankin ihan toisissa alustoissa. Eli oikeat kanavat ja sitten tietysti oikeanlainen viesti, että se ei riitä pelkästään, että sä oot oikeassa kanavassa, vaan siellä täytyy myös osata viestiä oikealla tavalla. Et jos se sisältö on sellaista, että se ei herätä mitään, se ei niin kuin väräytä mitään viisaria, sieltä ei tule tykkäyksiä, sieltä ei tule kommentteja, sieltä ei tule mitään, niin silloin me tehdään jotain väärin. Ja silloin me pitää ruveta miettimään, että okei, miten me tehdään tämä asia toisella tavalla. Ja nyt tuntuu jotenkin, että puhutaan hirveästi siitä, että meidän pitää olla yhteisöllisiä, meidän pitää olla vuorovaikutuksellisia ja pitäisi jotenkin ikään kuin keinotekoisesti rakentaa jotain yhteisöä asioiden ympärille. Mutta kyllä se niin kuin tulee luonnostaan. Kyllä jos sä käyt katsoa tubettajien videoita tai kommentteja, niin kyllä sinne tulee kommentteja ihan luonnostaan. Semmoinen niin kuin puristaminen, nytpä rakennetaan tästä yhteisö, niin se ei tule toimimaan. Et kyllä se sitten, kun se kolahtaa, se kiinnostaa, se ärsyttää, se ylipäänsä herättää jotain tunteita, niin silloinhan sieltä rupeaa tulemaan niitä kommentteja. Ja tämä on ehkä myös se, että pelätään liikaa, tehdään hirveän semmoista tasapuolista, niin kuin kaikkia miellyttävää, kaikkea kaikille sisältöä, joka ei sitten taas herätä mitään keskustelua. Sitten me ihmetellään, että kun tämä ei toimi, tämä digimaailma, ennen kuin pitäisi ehkä katsoa ennemmin peiliin, että ollaanko me, puhutaanko me tarpeeksi niin kuin oikealla tavalla oikeasta asioista. Oikeastaan niin kuin vanhempiin ja nuoriin kaikkiin pätee se, että jos me puhutaan yrityksestä tai organisaatiosta tai missä tahansa tämmöisestä niin kuin isommasta asiasta, niin se organisaation ääni loppupeleissä ei ole se tärkeä asia, vaan se, että miten me saadaan ne organisaatio-ihmiset puhumaan, miten me saadaan ne ihmiset puhumaan, jotka fanittaa sitä yritystä, brändiä, organisaatiota. Eli kyllähän tämä on niin kuin ihmiseltä ihmiselle niin kuin tapahtuvaa toimintaa, ja tähän perustuu esimerkiksi isolta osin se, että miksi niin kuin YouTubessa erilaiset kaupalliset yhteistyöt toimii tosi hyvin, tai miksi ylipäänsä nuori jengi katsoo YouTubea, minkä takia ne tilaa, minkä takia ne fanittaa näitä tubettajia, koska se tulee suoraan minulta sinulle se viesti. Meillä on tubessa pastorifik, pappi, tubettava pappi, joka kertoo työstä, jota seuraa tuhannet. Veikkaisin, että aika nuoret ihmiset, ja sitten siellä on lentokapteeni, joka kertoo omasta elämästä, eli eri alojen ammattilaisia kyllä alkaa löytyä jo YouTubesta. Ja tietysti se on ehkä, jos katsoo sitä hommaa nuoren silmin, niin onhan se kiinnostava nähdä erilaista elämää, erilaisia ammattia, erilaisia ihmisiä. Myös vähän vanhempia kuin mitä oman ikäiset on. Et tärkeintä siinä on niin kun, ja nyt seuraa tämä niin klisee-vyörytys, mutta se, että sä kerrot aidosti siitä ja se tekeminen ja se tarina tulee suoraan sieltä sydämestä. Et jos me ruvetaan vaan tekemään niin kuin organisaation esittelyvideoita, jossa kukin kertoo itsestään puhuvana päänä kameralla, niin eihän se toimi. Vaan esimerkiksi näidenkin lentokapteenien ja pappien menestys tuolla somemaailmassa perustuu siihen, että se on aitoa, se on edelleen sitä ihmiseltä ihmiselle tekemistä ja sellainen koukuttaa, sellainen kiinnostaa. No ehkä jos ei ole mitään kerrottavaa, niin sit ei kannata niin kuin lähteä. Tuntuu, että vähän välillä me eletään semmoisessa niin kuin puristuksessa, että jotenkin olisi niin kuin pakko tuottaa kamaa joka kanavaan, mutta ei siinä ole mitään järkeä. Että jos sä koet, että sulle ei mitään sanottavaa missään, niin parempi ehkä sit olla sanomatta. Mun mielestä siis jos tekee työtä nuorten kanssa ja on niin kuin ylipäänsä nuorten ihmisten kanssa tekemisissä, niin pitäisi kuitenkin tietää, että mikä logiikka siinä on, mihin niin kuin Snapchat perustuu, miten se toimii, miten sitä käytetään, minkä tyyppisiä sisältöjä sieltä katsellaan. Että semmoinen perussivistys näistä niin kuin välineistä ja kanavista kyllä kuuluu, mutta se, että lähteekö sinne itse tuottamaan niin kuin opettajana tai nuorisotyöntekijänä tai minä vaan, niin en mä sitä niin kuin pidä välttämättömänä. Mutta sitten jos lähtee, niin lähtee tekemään sitä omalla tavallaan, siis puhumaan sellaisesta aiheesta, mitkä kokee itse
itse tärkeäksi ja tekemään sitä, jos puhuu vaikka omasta duunista, niin puhuu siitä sitten, eikä niinku tuo muuta siihen, mutta me ihan liikaa mietitään, meillä on ihan liikaa semmosia niinku sisäisesti rakennettuja jotenkin siiloja, että mistä asioista me voidaan puhua, mistä asioista me ei voida. Ja mitä vähemmän sitä asiaa miettii, mistä puhuu, niin sitä useammin siinä käy todennäköisesti hyvin. No ylipäänsä sellainen somepelko on aika yleinen pelko. Pelätään sitä tietysti, että mä mokaan. Ehkä sitten jos edustetaan yritystä tai organisaatiota, pelätään, että sanotaan vääriä asioita. Pelätään, että ei uskalleta sanoa asioita. Ja sitten semmoinen suomalainen niin kuin pelko, heittäytymiskyvyn puute tai se, että voinko mä nyt tällaista tehdä tai en mä nyt halua tehdä itsestäni mitään numeroa. Et sekin on myös tämmöinen vaatimattomuus. Jos mä nyt rupean yhtäkkiä kameraneessa kekkuloimaan, niin onko se jotenkin, että meidän pitäisi olla kuitenkin hirveän vaatimattomia ja muita. Et sellaiset on ehkä niitä suurimpia. Ja sit se tekeminen pitäisi kuitenkin lähteä omasta halusta, sit omasta vapaaehtoisesta, omasta innosta. Kaikkea ei tarvitse osata, tekniikkaa ei tarvitse osata, se on helppo opetella, editointia ei tarvitse osata, mutta jos se into puuttuu, niin silloin on vaikea lähteä tekemään sellaista sisältöä, mikä kiinnostaa.